tänään on tiistai ja sunnuntain me kuvattiin Keinanin kanssa se foodis-video. Ja mä tyhjäsin tänään niitä kamoja ja mä tajusin, että mulla ei ole sitä mun palloa, millä me vedettiin. Jotenka nyt me päätetään, kello on nyt 11, 10 vaille 11, niin me lähdetään katsoa, onko se pallo siellä. 20 minutes later. No, ei vittu löytynyt. Mä ajoin 20 minuuttia tänne, niin ei vittu löytynyt. Saatana. Noniin. Me leikataan kurpit soi. Ja leikataan kummalta tulee hienompi. Joo. Työnnä toi terävä osa sinne. Anna mä laitan sen. No! Sä oot kyllä yks pede. Oi! Tää haisee ihan paskalta. Työ se mitään. Joo! Tää tuntuu vittu hälyttävältä. Se myös näyttää. No, kaa koko ero. Mulla oli paljon enemmän tyhjennettävää tässä. Mutta sulla ei ollut siellä keskellä mitään. Sulla oli vasta oli. Shush. Elä huijo. Ootteko valmiita? Näkemään. Damn. Wow. No niin, kommentoikaa, kumpi näistä kahdesta on hienompi, oikea vai vasen? By the way, mun on vasen sit, ihan näin tiedoksi. Oot sä koskaan miettinyt, mitä Rock Westerlund ajattelee primeista? Tänään mä aion maistaa näitä 7 makua. Mä oon nyt laittanut ne tähän hienosti riviin, että varmasti näette. Tälleen, että niinku kaikki näkee nämä hienot värit ja tälleen. Varmaan postaan pari Instagram-pikkiä vielä tälleen nää tässä rivissä. Mutta joo, ei sen enempää. Mennään suoraan testiin. Mä aloitan siitä, mitä mä oon mun mielestä joskus maistanut, rehellisesti. Mä oon mun mielestä ottanut joltain friendiltä maistiaiseksi tästä. Joo, ja mulla on vieraana tällainen tällainen pölypallo. Noni. Mä annan tälle arvosanaksi. Seuraavaksi mä otan... Otetaan, come on. Mun lempiväri. Liila. Tää on tyhjä. Sitten. Tää on tuo vihreä. Otetaan tää vihreä nyt. Ei, siis sä et anna niitä arvosanan, vaan mä annan. Mä annan tälle. Okei, tää oranssi, kun se on nyt tossa yksin, niin. Tää on sellainen arvosanaks about. Sitten on 3 jäljellä. Otetaan punaisen. Joo. Tää voi saada, kuulkaas. Otetaan nyt tää valkoinen tästä nyt pois, niin. Niin. Okei. Tää on semmonen, joka ansaitsee niinku
Ja viimeisenä sini, valko, punainen. Tää on vähän paha. Tää on vähän paha kyllä, että tota, must tuntuu, että mä annan tälle kyllä. Mä en itse asiassa ihan tiedä. Joo. Tää, mä sanoin, että kyllä tää ansaitsee arvosanaksi. Siinä oli mun mielipide Prime Hydration Drinkeistä. Että jos haluatte käydä ostaa, käykää ostaa. Mutta tota, joo. Ei muuta. Kiitoksia.